Super. Tee vielä. Takan tiulle väga ilus vaadutta. Super. Aha, tee vielä kort paremman käyvä. Vaffel, vaffel. Niin. Aha. Ja tee nyt vasakukäykö. Mulle tuntuu, että vasakukäykö oli kiirevnako. Ja me teamme. Me kohe kaume. Super. Sä varjasit mulle natukainen kontaktiin takas. Siis saaks vielä kiiremmin juosta, et kuora ees olla. Hei, tei sul polti ole vaja. Natukainen, proovi vielä rohkem ees olla. Ehkä mä eiks tahallikään. Ei, võtta kiirusti juurde valon. Se varsti kukkub hingetu. Juokse juokseda vai? Juokse juokse, Luise. Ilus. Võid seda plastik tooru lõigata. Ma tuli ilus. Super. Ilus. Issand kui.